Mitä sulle tulee ensimmäisenä mieleen sanasta betoni? Varmaan se harmaa, ehkä vähän tylsä massa, jota näkyy ihan kaikkialla. Mutta entä jos mä kertoisin, että se onkin oikeasti todella korkean teknologian supermateriaali? Lähdetään selvittämään, mitä salaisuuksia sen sisään oikein kätkeytyy. Me haastetaan sut nyt ajattelemaan betonia ihan uudella tavalla. Unohda ne mielikuvat pelkästä kivestä ja hiekasta. Betoni on nimittäin vähän niin kuin nestemäinen kivi, jonka ominaisuuksia voidaan räätälöidä melkein loputtomiin. Se on tavallaan ohjelmoitava materiaali. No niin, jotta me päästään perille betonin todellisesta luonteesta, meidän täytyy ensin purkaa se osiin. Eli mitä sen sisältä oikein löytyy? Otetaanpa selvää. Okei, selvitetään heti alkuun se kaikkein yleisin väärinkäsitys. Sementti ja betoni, ne eivät todellakaan ole sama asia. Ajattele sementtiä vähän niin kuin liimana. Se on se hienoksi jauhettu sideaine. Ja betoni on sitten se lopputuote, joka syntyy, kun tämä liima, vesi ja kiviaine sekoitetaan keskenään. Ja se kiviaines, siis hiekka ja sora, ei todellakaan ole pelkkää täytettä. Se on betonin runko. Ja sen laatu on ihan ratkaisevan tärkeä. Oikea raekoko, puhtaus ja jopa se, miten kostea kiviaines on, vaikuttaa ihan kaikkeen. Vähän sama juttu kuin leivonnassa. Jauhojen laatu määrää, onnistuuko leipä vai ei. Sitten se sementti, se betonin tärkein ainesosa. Sen valmistus on todella energiaintensiivistä. Kaikki alkaa raaka-aineiden kuten kalkkikiven louhinnalla, sen jälkeen materiaali kuumennetaan valtavissa pyörivissä uuneissa yli 1400 asteen lämpötilaan. Ja lopuksi se jauhetaan todella hienoksi pulveriksi. Juuri se pulveri on avain betonin lujuuteen. Mutta hei, tuo perusresepti on vasta alkua. Nyt me päästään käsiksi betonin todelliseen taikaan, siihen, miten tähän perusmassaan saadaan lisättyä supervoimia. Ja avainasemassa tässä on seos- ja lisäaineet. Niitä voi ajatella vähän kuin kokin salaisina mausteina. Ihan pienillä määrillä voidaan nimittäin muuttaa betonin ominaisuuksia ihan dramaattisesti. Sitä voidaan tehdä juoksevampaa, nopeammin kovettuvaa tai vaikka paljon kestävämpää. Ja nämä mausteet, ne mahdollistavat ihan uskomattomia ratkaisuja. Mietipä vaikka pilvenpiirtäjää. Siihen tarvitaan betonia, joka kestää aivan valtavan painon. Tai jos rakennetaan veden alle, tarvitaan betonia, joka kovettuu ilman ilmaa. Ja täällä meillä pohjoisessa tarvitaan tietysti betonia, joka kestää jatkuvan jäätymisen. Jokaiseen haasteeseen on olemassa oma, just oikea betoniresepti. No niin, nyt päästään siihen kriittiseen vaiheeseen. Miten se nestemäinen massa muuttuu kiven kovaksi rakenteeksi? Kaikki on kiinni kemiasta ja ajasta. Rakennustyömaalla ei todellakaan ole varaa arvailuun. Siksi insinöörit käyttää erityistä laskentatapaa, joka on vähän niin kuin betonin lujuuden ennustaja. Se ottaa huomioon lämpötilan ja ajan ja kertoo todella tarkasti, milloin betoni on riittävän vahvaa, jotta esimerkiksi muotit voidaan purkaa turvallisesti. Sä saatat nyt miettiä, että onko sillä lämpötilalla nyt niin isoa merkitystä? No on todellakin. Ja seuraava kuva näyttää sen todella selvästi. Joo, nämä käyrät voi näyttää ensivilkaisulla aika teknisiltä, mutta niiden sanoma on tosi simppeli. Katsopa vasemman puolesta kuvaa. Normaali lämpötilassa lujuus kasvaa nätisti ja tasaisesti, useiden päivien ajan. Mutta sitten oikealla, korkeammassa lämpötilassa tai jollain erikoissementillä, lujuus saavutetaankin ihan räjähdysmäisen nopeasti. Puhutaan jopa tunneista. Tämä on se todellinen kilpajuoksu aikaa vastaan työmaalla. Ihan kaikki. Aikataulut ja kustannukset on kiinni siitä, miten tätä prosessia pystytään hallitsemaan. Vaikka betoni on todella vahvaa, ei sekään ole voittamatonta. Aika ja ympäristö asettavat sille omat, aika kovatkin haasteensa. Yksi betonin salakavalimmista vihollisista on ihan tavallinen ilman hiilidioksidi. Se on sellainen hidas ja näkymätön hyökkäys. Hiilidioksidi imeytyy betoniin ja vähitellen ikään kuin sammuttaa sen luontaisen suojakilven, joka estää sisällä olevaa terästä ruostumasta. Ja kun se suoja on pois, teräs alkaa ruostua, laajentua ja lopulta rikkoa betonin sisältäpäin. Erityisesti täällä meillä Suomessa toinen todella iso uhka on pakkanen. Kun vesi pääsee betonin pieniin huokosiin ja jäätyy, se laajenee ihan valtavalla voimalla. Ja se voima rikkoo betonia sisältäpäin. Tämä jatkuva jäätymisen ja sulamisen kierre on kuin sarja pieniä räjähdyksiä, jotka pikkuhiljaa murentavat pintaa ja heikentävät rakennetta vuosi vuodelta. Me ollaan nyt nähty, miten monipuolinen ja vahva materiaali betoni on, mutta sillä on myös kääntöpuolensa. Sen valmistus aiheuttaa ihan valtavat hiilidioksidipäästöt, ja juuri siksi koko ala on nyt ihan valtavan muutoksen edessä. Yksi tärkeimmistä työkaluista tässä muutoksessa on EPD, eli ympäristöseloste.
Se on vähän kuin tuotteen ekologinen henkilötodistus. Se kertoo ihan tarkasti, kuinka suuri tuotteen hiilijalanjälki on koko sen elinkaaren aikana. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että suunnittelija voi nähdä merkinnästä, kuten GVP.55, suoraan sen tietyn betonin ilmastovaikutuksen. Tämän avulla voidaan vertailla eri vaihtoehtoja ja valita se vähähiilisin, eli mitä pienempi luku, sitä pienempi ilmastovaikutus. Ihan yksinkertaista. Ja mikä on kaikista tärkeintä, keinoja päästöjen vähentämiseen on jo olemassa. Sementtiä voidaan korvata teollisuuden sivutuotteilla, vanhaa purettua betonia voidaan murskata ja käyttää uudelleen, ja tutkijat kehittävät koko ajan uusia, entistä ympäristöystävällisempiä reseptejä. Joten jätän sut miettimään tätä. Betoni on mahdollistanut koko meidän nykyyhteiskunnan perustan. Nyt sen suurin haaste on uudistua ja olla